MS Finlandia. Is the Circle C or something? I think I'm completely wrong. If here's the master station. Nej, 8 ska vi. Okej. Det var konstigt. Så har du mastig. Jag kan bära den här sen om vi ska upp i någon jävla kraftverk. Alas olette menossa. Alas. Me tullaan nyt sinne kuitenkin ja sitten kun me mennään alas, mutta ei siinä mitään. Mä kuvaan hissejä. Aha, niin mä arvasin, että sä teet jotain kuvausta. Niin. Ylöspäin. Otatko ylöspäin? Ylöspäin. Me tullaan kyytiin valmiiksi. Me ollaan tässä 3 kierroksestakin kierreksellä. Okei, tää on nyt niin kierreksessä. No nyt me ollaan kyllä niin, että vähän... Pääsittekö tätä nyt reunemmasosaa, niin joo. tuossa näin niin sitten menette sitten aikaisemmin ulos. Me mennään nyt seuraavaksi, kun me mennään ylöspäin, niin me mennään Joo, me mennään sitten tuossa. No, onko se tulossa alas? Vai vieläkö sä kuvat tässä? Ei, mä otan ulos. Ai sielläkö pääsee ulos? Tästä pääsee nyt ylhäällä, niin siellä ollaan siis kaltioita. Tältä pääsee ulos. Ihan oikeesti ulos. No katsotaan se kutoinen. Eikä pääse. Voi.